Olen Merja Lahden kaupunginkirjastolta ja vinkkaan teille seuraavaksi kotimaisen kaunokirjallisuuden uudehkoja helmiä ja muutaman poiminnan käännöskirjallisuuden puolelta. Tervetuloa seuraamaan. Mitä tapahtui? Pahinta on, ettei tiedä. Kaiken on käynyt läpi moneen kertaan ja jokainen vaihtoehto särkee sydämen. Se, että olisit hypännyt tahallasi. Se, että joku olisi tehnyt sulle jotain. Se, että sä päädyit mereen. Se, että sä et olisikaan päätynyt mereen, vaan poistunut laivasta vaikka autokannen kautta, muusta kuin omasta tahdostasi. Näkyy vain valvontakameran kuva, hämmentäviä viimeisiä havaintoja, hätääntyneeltä vaikuttavia keskusteluja, epäilyttäviä, tuntemattomia seuralaisia. Outoja tilanteita, joihin jäljet päättyvät. Inka Nousiaisen Mustarastas on tositapahtumiin perustuva romaani läheisen katoamisesta ja sen aiheuttamasta surusta. Kirjan tarina perustuu näyttelijä Eeva Soivion lapsuuden perheen tapahtumiin. Ja Eeva Soivio on tehnyt tästä myös monologinäytelmän. Ja tämän näytelmän pohjalta Inka Nousiainen teki tämän romaanin. Kirjan pikkusisko herää eräänä elokuisena maanantai-aamuna ovikellon soittoon. Hän odottaa tulijan olevan laivareissulta palaavan isoveljen, mutta ovella onkin joukko hämmentyneitä ja neuvottomia isoveljen kavereita. Mukanaan heillä on vain isoveljen reppu. Veljen olinpaikasta ei ole mitään tietoa. Mitä tapahtui? Siskon perhe jää hämmentyneenä selvittämään totuutta, mutta sitä ei koskaan saada selville. Vielä aikuisenakin sisko yrittää koota hajanaisista johtolangan pätkistä ja silminnäkijä havainnoista totuutta siitä, mitä tapahtui. Mustarastas on kaunis pieni kirja surusta ja siitä selviytymisestä. Se on todellakin kuin mustarastaan laulu, haikea ja melankolinen pohjavireeltään, mutta silti siinä voi kuulla myös säveliä lohdusta ja elämän voittamisesta. Terhi Rannelan Frau on taitava yhdistelmä faktaa ja fiktiota. Se perustuu todellisiin tapahtumiin, vaikka sen kehyskertomus on fiktiivinen. Se kertoo Reinhard ja Lina Heinrichin tarinan heidän toiminnastaan Natsi-Saksassa ja Saksan miehittämillä alueilla Itä-Euroopassa. Reinhard Heinrich oli pahamaineinen natsijohtaja, joka tunnettiin myös nimellä Prahan teurastaja ja valkoinen peto. Prahaan hänen elämänsä myös päättyi vuonna 1942, kun hän joutui vastarintaliikkeen attentaatin kohteeksi. Salamurhasta ja sen seurauksista tämä kirja osin myös kertoo. Ennen kaikkea Frau on kuitenkin Lina Heinrichin tarina. Kirjan kehyskertomuksessa ollaan 1980-luvun Saksassa, jolloin Lina on jo vanha nainen ja hän on asettunut pieneen maalaiskylään rauhaan ja hiljaisuuteen. Eräänä päivänä Linan ovelle saapuu kuitenkin nuori mies, joka haluaa haastatella häntä. Ja jostain syystä Lina suostuu. Haastattelu saa kuitenkin hyvin erikoisen käänteen, kun nuori mies alkaakin kysellä Linalta tapahtumista Heinrichien Saksassa sijainneella maatilalla, jolla tiedetään olleen juutalaisia pakkotyövankeja. Mitä mies haluaa Linan kertovan? Ja kuinka pitkä kantomatka ihmisen pahoilla teoilla historiassa todella onkaan? Siitä tämä romaani kertoo. Kirjan lopusta löytyy lähdeluettelo, josta saa tietää, mitä aineistoja Terhi Rannela on käyttänyt tämän romaani inspiraationa taustamateriaalina. Ja täältä löytyy myös linkki verkossa olevaan Rannelan työpäiväkirjaan, josta voi selvittää, mikä osa tarinasta on totta ja mikä tarua. Eletään kansalaissodan loppuvaiheita keväällä 1918. Viisi nuorta tyttöä on joutunut autioon huvilaan hoitamaan rintamalta vetäytyneitä, haavoittuneita punaisia sotilaita. Sota on jo ratkennut punaisten tappioksi, miehet ovat katkeria, uupuneita ja pelokkaita. Tytöt yrittävät tehdä parhaansa vaikeissa olosuhteissa ilman kunnollisia sidetarpeita tai lääkkeitä. Miten tytöt joutuivat näin epätoivoiseen tilanteeseen? Mikä sai nuoret tytöt tarttumaan aseeseen ja liittymään naiskaartiin? Laura Lähteenmäen Yksi kevät antaa äänen heille, joiden ääntä ei juuri ole kuultu, nuorille tehtaan tytöille. Kirjan tyttöjen elämä on köyhää ja he ovat tottuneet ankaraan työntekoon jo lapsena, mutta unelma paremmasta huomisesta elää. Punakaartin housuihin pukeutuminen ja
kiväärin kantaminen on tytöille voimauttava kokemus. Oli huhtikuun ensimmäinen, kun he kirjoittivat nimensä naiskaartin papereihin. Ensimmäisenä kirjoitti nimensä Linda, joka antoi kynän siskolleen, joka antoi kynän Bealle, joka antoi kynän Aadalle. Aada tuhrasi oman nimensä kanssa, antoi sitten kynän jollekin vieraalle, joka tuli jonossa hänen takanaan ja joka suu tiukkana viivana vetäisi paperiin oman allekirjoituksensa. He ottivat paikan penkiltä muiden tyttöjen ja naisten joukosta, eivätkä he olleet edes nuorimpia. Ensimmäisenä he saivat vaatteet, housut ja villapaidat, panosvyöt ja takit. Kun he olivat vieraissa kankeissa vaatteissa, tuntui, että he kuuluivat jollekin toiselle, ja että se, mitä he tekivät, ei ollut täysin heidän tekojaan. Uusi puku komensi heitä. Miten tytöt selviävät sodan kaoottisten lopputaistelujen keskellä ja pääsevätkö he pakoon ennen valkoisten joukkojen tuloa? Sus on 19-vuotias Kööpenhaminan pahamaineisessa lähiössä asuva nuori tyttö. Ympärillä on pelkästään rikollisia, narkomaaneja, alkoholisteja. Normaalia sosiaalista elämää tai ystävyyssuhteita ei näillä kulmilla tunneta. Sus on myös saanut mahdollisimman huonot eväät oman elämän rakentamiseen. Veli on sairaalassa ja isä istuu vankilassa äidin taposta syytettynä. Jonas Bengtsson kertoo syrjäytyneiden lähiönuorten elämästä, siitä millaista päivittäistä selviytymistaistelua elämä on, kun kaikki pyörii rahan, ruoan ja päivittäisen hasisannoksen hankkimisen ympärillä. Paremmasta tulevaisuudesta Sus ei enää edes haaveile. Susin tarina on myös kostotarina. Juonen edetessä käy ilmi, että Sus valmistautuu tappamaan, mutta kenet ja milloin? Sus hioo veitsiään, hän rakastaa veitsiään. Usein hän ottaa ne esiin ja katselee niitä. Ne ovat aseita, jotka haluavat painua lihaan, erottaa, piiltää, tappaa. Työkaluja, joilla on tarkoitus. Niiden katselusta tulee vallan tunne. Veitset pidentävät hänen käsivarsiaan, korvaavat puuttuvaa pituutta ja painoa. Sus on yhteiskunnallinen jännäri kadun varjoisemmalta puolelta. Ja nyt seuraa sisältövaroitus. Kirjaa ei todellakaan voi suositella herkimmille lukijoille. Muutama vuosi sitten mediassa liikkui uutinen, jonka mukaan Turussa on hukkunut Aurajokeen poikkeuksellisen paljon nuoria miehiä lyhyen ajan sisällä. Tästä lähti liikkeelle urbaani legenda, jonka mukaan Turussa liikkuu sarjamurhaaja, joka valikoi uhrikseen nuoria miehiä ja työntää heitä jokeen. Jussi Marttilan Veden varaan lähtee kehittämään tätä ajatusta. Yksityisetsivä Jana Tuinen on juuri perustanut oman firman, kun hän saa yhtäkkiä monta toimeksiantoa kadonneiden nuorten perheenjäseniltä. Jutut ovat visaisia eikä ratkaisua tunnu löytyvän. Monen nuoren jäljet päättyvät Aurajokeen. Vuodet kuluvat ja ratkaisemattomat tapaukset kasaantuvat Jana Tuisen arkistokaappiin. Mutta pikkuhiljaa etsivä alkaa löytää yhtymäkohtia katoamistapausten välillä. Ja nämä pienet vihjeet johtavat hänet sarjamurhaajan jäljille. Kirjailija Marttila on tosielämässä toiminut yksityisetsivänä, mikä tuo tähän romaaniin realismin tuntua. Mutta varsinainen true crime-dekkari tämä ei ole, vaikka kustantamo kirjan kannessa niin väittääkin. Tapaukset eivät ole todellisia, vaan henkilöt ovat fiktiivisiä. Etsivän työ ei aina ole hohdokasta, mutta sinnikäs puurtaminen ja peräänantamattomuus saattaa tuottaa yllättäviä tuloksia vuosienkin jälkeen. Kirja vie lukijan Turun öisille kaduille, porttikongeihin, lähiökerrostaloihin ja hienostoasuinalueille. Ja saa lukijan myös miettimään, mitä kaikkea sellaista kaupungin yössä tapahtuukaan, mikä ei kestä päivän valoa. Saattaa myös olla, että seuraavan kerran, kun liikut kaupungilla öiseen aikaan, vilkaiset toisenkin kerran olkasi yli, ainakin jos satut liikkumaan Aurajoen rannalla. Tiina Raevaara on taitava mystisten tunnelmien luoja. Tässä Yö ei saa tulla -romaanissa tunnelma on unenomainen, välillä suorastaan painajaismainen. Yö ei saa tulla on Johanneksen ja Aallon rakkaustarina, joka jatkuu jopa kuoleman yli. Johannes ja Aallo ovat lapsuuden ystäviä ja nuoruuden rakastavaisia. Rakkaustarina saa kuitenkin traagisen käänteen, kun Aallo löytyy hukkuneena rannalta.
Tapausta pidetään itsemurhana, mutta Johannes on vakuuttunut, että paikkakunnalla hotellia pitävä hämärä liikemies on jollain tavalla osallinen Aallon kuolemaan. Vuosienkaan jälkeen Aallon kohtalo ei jätä Johannesta rauhaan. Tuntuu siltä, että Aallokaan ei ole jättänyt Johannesta, vaan Johannes saa Aallosta näköhavaintoja keskellä kirkasta päivää. Ja öisin tuntuu, että Aallo vierailee Johanneksen kotona. Onko Aallo sittenkään kuollut? Selvittääkseen, mitä tapahtui, Johannes alkaa seurata myös liikemiehen jälkiä, mutta joutuu yllättäen hyvin erikoisen tapahtumien keskelle. Mikä on totta ja mikä on unta? Johanneksen ja Aallon tarina jatkuu vuotta myöhemmin ilmestyneessä romaanissa Korppinaiset, mutta nämä romaanit voi myös lukea täysin itsenäisenä teoksena. Ei tarvitse välttämättä tietää, mitä tässä edellisessä osassa on tapahtunut. Siinä, missä Yö ei saa tulla, on enemmän mystinen jännäri. Korppinaiset on perinteistä yliluonnollista kauhua. Korppinaisissa Johannes joutuu tutkimaan oman sukunsa menneisyyttä ja isän kuolemaan johtamia tapahtumia. Käy nimittäin ilmi, että Johanneksen perheen perinnöksi jättämässä talossa tapahtuu outoja asioita. Ja talo on juuri se, jossa Johannes oli suunnitellut hänelle ja Aallolle yhteistä kotia. Meeri istui kosteassa maassa ja katsoi veristä kämmen syrjäänsä tuntematta lainkaan kipua. Se oli huono juttu, kipua oli hyvä tuntea. Puiden hahmot näyttivät mustasta pahvista leikatuilta, punertavaa taivasta vasten. Niiden takana oli leväluhta. Paikka, joka oli ollut kaikille muille paikallisille aina jonkinlainen ylpeyden aihe, arkisuudestaan huolimatta ihme, jota tutkijat olivat tulleet pällistelemään jopa vieraista maista asti, ja josta kerrottiin liioiteltuja tarinoita kaupunkilaisille. Vielä lukiossakin oli näytetty kuvia luista, koruista ja ruostepitoisen veden tummentamista kalloista, jotka olivat esillä kansallismuseossa. Koko luokka oli kuunnellut juttuja hartaasti kuin kirkossa, nekin, jotka olivat yleensä mölisseet ja vääntäneet vitsiä joka asiasta. Meeri oli aina tiennyt, ettei se johtunut luista tai rautakautisen suokalmiston salaisuuksista. Meeri oli aina tiennyt, että luokkaan laskeutunut hiljaisuus johtui isästä. Metsä seisoi liikkumattomana kuin rivi ikivanhoja vartioita. Koirat jatkoivat ulvovaa haukkumistaan. Meeri istui ja odotti kipua, mutta kylmyys tuli ensin. Leväluhta on yksi suomalaisen arkeologian suurimpia mysteereitä. Se on isossa kyrössä Orismalan kylässä sijaitseva lähde ja suokalmisto, josta on löytynyt naisten ja lasten luita, koruja ja ruukunpalasia jo vuosisatoja sitten. Vainajat on haudattu suunnilleen vuosisatojen 300-800 välillä. Ensimmäinen muistiinmerkintä luulöydöistä on jo vuodelta 1674. Lopullista vastausta siihen, miksi ruumiit on haudattu juuri tänne, ei ole löytynyt, ja miksi haudassa on vain naisia ja lapsia. Olivatko he ihmisuhreja vai kenties jonkin katastrofin uhreja? Tähän miljööseen Marko Hautala on sijoittanut romaaninsa Leväluhta tapahtumat. Kirjan päähenkilön Meerin lapsuuden koti sijaitsee aivan Leväluhdan vieressä ja paikalla tuntuu olevan kummallinen ote kyläläisiin. Vielä vuosienkin jälkeen aikuisena Meerin täytyy palata kotipaikkakunnalle selvittämään, mitä lapsuudessa tapahtui. Meerin isä on nimittäin löytynyt Leväluhdasta hukkuneena, kun Meeri on ollut nuori. Kotona kaikki tuntuu olevan jotenkin kummallisesti vinksallaan. Äiti käyttäytyy omituisesti ja tuntuu, että jokin painostava tunnelma riippuu koko kylän yllä. Pikkuhiljaa Leväluhta alkaa saada otetta myös Meeristä. Marko Hautala rakentaa kauhuelementtejä aivan tavallisen arjen keskelle. Painostava tunnelma hiipii lukijan ihon alle ja kirjaa ei voi laskea käsistään ennen kuin viimeinenkin sivu on luettu. Muista myös Hautalan uusin Pimeän arkkitehti, jossa outoja asioita alkaa tapahtua aivan tavallisessa lähiökerrostalossa. Rappukäytävässä liikkuu outoja hahmoja ja kuuluu kammottavia ääniä. Käy ilmi, että talossa on tapahtunut murha. Johanna Sinisalon Auringon ydintä on kuvailtu mustaksi yhteiskuntasatiiriksi. Kirjassa eletään Suomen eusistokraattisessa tasavallassa, jossa valtion kontrolli yksilöihin on viety äärimmäisyyksiin asti.
terveysvirasto kontrolloi ihmisten elämää ja elintapoja, sillä muuten ihmiset eläisivät hedonistisesti, pilaisivat terveytensä ja kehonsa, eivätkä olisi enää hyödyllisiä yhteiskunnalle. Valtion virallinen oppi ulottuu myös sukupuolen määrittelyyn ja toisen sukupuolen esittäminen on kielletty laissa. Ylintä valtaa yhteiskunnassa käyttävät maskuliiniset miehet. Feminiinisillä naisillakin menee ihan mukavasti, ainakin niin kauan kuin he muistavat pysyä nöyrinä ja alistua miesten määräysvallan alle. Maskuliinisia piirteitä omaavien naisten elämä on kuitenkin vaarallista. Epätoivottua maskuliinisuutta edustaa jo pelkästään opiskelu ja kiinnostus lukemiseen. Tarinan päähenkilö Vanna on epäonnekseen maskuliininen nainen, mutta onnistuu elämään kaksoiselämään ja jäljittelemään taitavasti feminaista ja piilottelemaan kirjakokoelmaansa. Vannalla on toinenkin vaarallinen harrastus. Hän diilaa chiliä, ainoa päihdyttävää ainetta, jota terveysvirasto ei ole onnistunut kitkemään kansalaisten saatavilta. Onnistuuko Vanna elämään kaksoiselämää yhteiskunnan marginaalissa vai jääkö hän kiinni huumekaupasta ja toisen sukupuolen jäljittelemisestä? Suosittelen tätä kirjaa lukijalle, joka pitää dystopioista ja sellaisista yhteiskunnallisen skifin klassikkokirjailijoista kuin Margaret Atwood ja Ursula Le Guin. Ian McEwanin Kaltaiseni koneet sijoittuu meille kaikille tuttuun maailmaan 1980-luvun Britanniaan, jossa Margaret Thatcher on pääministerinä ja Falklandin sota on juuri syttynyt Britannian ja Argentiinan välille. Jotain tässä maailmassa on kuitenkin aivan eri tavalla kuin meidän tuntemassamme maailmassa. Alan Turing ei nimittäin kuollutkaan 1950-luvulla, vaan on jatkanut työtään tietokoneiden kehityksen parissa. Ja ehkä juuri sen takia tietotekniikan kehitys on ollut huimaa. Jokaisella kansalaisella on jo kotonaan tietokone ja netti. Turingista on tullut supertähti ja hän on jatkanut työtään tekoälyn kehittämisen parissa. Tämän kehitystyön tuloksena varakkaimmilla briteillä on mahdollista hankkia kotiinsa ihmisen kaltainen robotti, joka hoitaa kotityöt, mutta pystyy myös älylliseen ja henkevään keskusteluun. Kirjan päähenkilö Charlie on yksi niistä onnekkaista, jolla on ollut mahdollisuus ostaa kotiinsa Aatamiksi nimetty robotti. Jotain menee kuitenkin pieleen ja kohta saadaan maanlaajuisia uutisia siitä, että robotit ovatkin itsetuhoisia. Älyllisesti ja moraalisesti ihmiseen täysin ylivertaiset robotit eivät kestä elämää epätäydellisten ja ristiriitaisten ihmisten maailmassa. Myös Aatami sekaantuu Charlien ja tämän tyttöystävän Mirandan elämään tavalla, joka on tuhota kaiken ja on vähällä viedä Mirandan vankilaan. Käy nimittäin ilmi, että Miranda on nuoruudessaan tehnyt rikoksen jäämättä siitä kiinni. Moraalisesti täysin ehdoton Aatami ei kykene elämään tämän ristiriidan kanssa. Onko olemassa absoluuttista moraalista koodia, jolla oikea ja väärä voidaan erottaa toisistaan? Muun muassa tätä sekä ihmisyyttä ja tekoälyn etiikkaa sekä sitä, mikä erottaa ihmisen ja koneen, Ian McEwan pohtii tässä romaanissa. Kirja on vaihtoehtohistoria ja suosittelen sitä sellaiselle lukijalle, joka kaipaa kirjallisuudelta älyllistä haastetta. 16-vuotiaalla Charliella ei mene kovin hyvin. Riitaisat vanhemmat ovat vihdoinkin eronneet, mutta Charlie on päätynyt asumaan isän kanssa, jonka kanssa hän ei tule ollenkaan toimeen. Koulukaan ei suju kovin hyvin, eikä Charlie todellakaan ole suosituimpien oppilaiden joukossa. Rahavaikeuksien takia Charlie joutuu tekemään alipalkattua työtä huoltoasemalla. Charlien koko elämän pohjavire on alakuloinen, kunnes yksi kesä muuttaa kaiken. Charlie tapaa iloisen ja nauravaisen Fran-nimisen tytön, jonka intohimona on teatteri ja näytteleminen. Tutustuakseen tyttöön paremmin, Charliekin ajautuu samaan teatterikerhoon ja päätyy näyttelemään Romeo ja Julia näytelmässä. Fran on Julia, tietenkin. Tässä kirjassa on monia hienoja puolia. Se on koskettava ja realistinen kuvaus sellaisesta nuoruudesta, joka ei olekaan huoletonta ja helppoa aikaa. Ensirakkauskaan ei tässä kirjassa ole pelkkää suloista hattaraa, vaan välillä suorastaan tragikomediaa.
Charliella on aluksi sopeutumisvaikeuksia teatteriporukkaan, vaikka ryhmä vihdoin tuntuu omalta porukalta. Charlien työväenluokkainen tausta myös väistämättä vaikuttaa kaverisuhteisiin. Vähitellen Charlie hitsautuu osaksi porukkaa ja lukija saa myötä elää mehengen ja yhteishengen kasvamisessa. Ennen kaikkea romaani kertoo kuitenkin itsensä voittamisesta ja omiin kykyihin uskomisesta. Kirjan tapahtumat sijoittuvat pääosin vuoteen 1997, mutta välillä käydään myös Charlien aikuisvuosissa ja saadaan välähdyksiä siitä, mitä Charlielle ja Franille näiden vuosien saatossa on tapahtunut. Tarina on kerrassaan hienosti rakennettu. Käsikirjoittajana uraa luoneen David Nicholsin teksti on hauskaa, nokkelaa ja se saa nauramaan läpi kyynelten.